Kiitos ja huomenta munkin puolestani kaikille. Ja kiitos kutsusta puhumaan. Mun nimeni on Mikael Uusimäkelä ja toimin Laurea ammattikorkeakoulussa digitaalisesta koulutuksesta vastaavana kehittymispäällikkönä. Pieni jännitysmomentti on se, että tosin aika ärtsyn koronan tuossa reilu viikko sitten ja keuhkot on vähän siinä kondiksessa, että katsotaan miten menee tämä. Mutta pieni jännitysmomentti siis tähänkin esitykseen. Meillä, niin kuin varmaan kaikilla muillakin tekoäly on tässä aika paljon puhuttanut, että katsotaan, että osaanko sanoa mitään kauhean uutta tai ihmeellistä siitä. Tosi tuntuu, että tekoälystä tulee joka päivä jotain uutta ja ihmeellistä, joten sinänsä tehtävä on aika helppo. Mutta ehkä se, mihin pyrin tässä esityksessä, että voin vetää sillä lailla mattoa täältä kaikkien hopealuotien alta. Eli niin kuin otsikkokin kertoo, niin ajatuksena on ehkä tuoda se näkökulma, miten korkeakoulussa näihin on reagoitu, että me pala kerrallaan, että me ollaan niin nopeasti kehittyvässä tilanteessa, että mitään helppoja ratkaisuja ei ole, tai kukaan ei voi vaan päättää, että me päästään nyt otettiin tekoäly haltuun. Mutta ennen kuin mennään sinne niin kuin näihin päätelmiin muualle, niin ajattelin kertoa niin kuin näyttää, mä mietin tuossa esitystä tehdessäni, että miten mä niin kuin demonstroin sitä, että miten mulla on näkynyt omassa työssäni tekoäly. Ja yksi tämmöinen indikaattori, kun virtuaalisesti eletään, on tietysti Teams-keskustelut. Ja tein ihan siis haun kuukausittain Teamsin puolelta, että miten tekoälysanana, en ottanut nyt mitään AI:ta tai ChatGPT:tä tai mitään muutakaan siihen mukaan, mutta katsoin, että miten tekoäly on eri Teams-keskustelussa. Siellä on yksityiset chatit ja tiimien chatit ja kaikki muut mukaan, mutta niin kuin näette, niin tuossa tammikuusta alkaen, niin tuli tuommoinen aikamoinen pumpsi tuohon keskusteluiden määrään. Ja rupesin sitä sitten toki miettimään sillä lailla, että onhan se täällä taustalla ollut. Meilläkin on ollut vuosia ja vuosia erilaisia tekoälyhankkeita, joissa tekoäly on hyödynnetty rajatusti johonkin tiettyyn paikkaan. Me ollaan esimerkiksi naapureiden kanssa, Metropolian ja Haakahelian kanssa, tehty 3 career-bottia pitkään, joka neuvoo urasuunnitelmien kanssa ja vertaa opetussuunnitelmien osaamista tai lauseita työpaikkojen tavoitteisiin ja vaatimuksiin ja ohjaa sua sen kautta. Mutta ne ovat aika sellaisia yksittäisiä pisteittäisiä. Niin ehkä sitä haluan tässä pikkusen pohtia, että miksi se yhtäkkiä on noin paljon levinnyt käsi. ChatGPT on tietysti varmaan helppo vastaus tässä kohtaa, mutta mikä siitä teki sellaisen naamalle pomppaavan. Lähdin myös tarkastelemaan tällä sisällöllisesti, että mitä täällä tapahtuu. Ja tuolla about vuosi sitten vähän keväällä, niin siinä kohtaa ainakin omista chateista, niin ekaa kertaa löysin GPT-kielimallit. Siinä kohtaa se oli oikeastaan vain uutinen. Meillä on tämmöinen testailut-kanava, johon ihmiset linkkailee teknologian uutisia ja kaikkea muuta, mitä maailmassa tapahtuu, ja siellä oli uutinen Microsoftin silloin sijoituksista OpenAI:hin sinne, ja ei ollut vielä lähelläkään sitä nykyistä kuluttajatuotetta varmaan, että mikä nyt pyörii kaikkien käsissä. Sitten kesällä oli oikeastaan ensimmäinen semmoinen omakohtainen kokemus, mä sinne pistin itteni jonoon silloin keväällä johonkin, että pääsee kokeilemaan noita OpenAI:n tuotteita, ja silloin sain ekaa kertaa DALL-E 2 tekoäly, joka näitä graafisesti pystyy generatiivisesti tekstistä muuttamaan kuvia, niin pääsi eka kertaa sitä käpistelemään. Ja meillä silloin tehtiin, me valmisteltiin oma tiimi, niin meitä on noin parikymmentä tässä, ja tuetaan siis Laurean hankkeiden opetuksen digipedagogiikkaa aika laajasti, ja koulutetaan siitä paljon. Niin meidän koulutusten graafinen ilme tehtiin sitten aika paljon DALLEa käyttäen siinä kohtaa, että luotiin niitä kuvia siihen, että saatiin kivoja kansikuvia aina teemaan kuin teemaan. Ja se oli varmaan eka semmoinen hyötykäyttö meillä, mikä tuolta OpenAI:n puolelta tuli. No sitten jos mennään tuonne mielenkiintoisempiin hetkiin, niin meillä tuossa kaivoin oikein tuolta, niin 26. tammikuuta oli meillä tiimipalaverissa viikoittain tavataan omalla porukalla, niin käytiin siinä niin kuin oikeasti se kerta kokonaan lävitse sitä, että no mitä tämä nyt tarkoittaa, kun ChatGPT:tä kaikki oli päässyt kokeilemaan. Testailtiin sitä koko omalla porukalla ja sitten lähdettiin siitä sitten myös noita tekemään koulutuksia. Koulutuksia järjestetään koko henkilöstölle sillä ja koulutukset tässä kohtaa on hyvin vahva sana. Ei me tammikuussa tiedetty tai joulukuussa yhtään mitään tiedetty, että mitä kaikkea sillä voi tehdä. Käytännössä me pidettiin tilaisuuksia, joissa testailtiin yhdessä asioita ja näytettiin esimerkkejä, mitä me oltiin löydetty. Ja aika lailla sillä lailla, niin kun hirveästi LinkedInissä pyöri paljon tuossa keväällä tämmöisiä meemejä aiheesta, että tiedätte ehkä se Homer Simpson semmoisen, että se on joku osaaja ja se on ollut vaikka metaverse-osaaja ja sitten palaa sinne puskaan ja tulee hetken päästä takaisin esille ja se onkin yhtäkkiä tekoälyosaaja, niin todellisuudessa näin ei kuitenkaan kauhean usein käynyt. Eli kaikki on yhtä pihalla ollut todennäköisesti siinä kohtaa, muutama oikeasti poikkeusta lukuun ottamatta. Mutta meillä ainakin tuossa niinku tammikuussa heräsi kovasti se fiilis, että jotain täytyisi tämän kanssa tehdä, että koska me oltiin pihalla siitä ja meidän työ on kuitenkin seurata näitä. Kaikki muutkin on todennäköisesti pihalla. Ja se vaan edellyttää sitä, että me lähdetään yhdessä pureksimaan niitä. Ja ehkä se hätä oli paljon se, että sitten
menen siihen hetken päästä, mutta että meidän tarvii jollain tavalla niin kuin jotain edes tarjota siinä kohtaa kättä pidempään. Ja lähtiin siinä tammikuun lopussa valmistelemaan sitten Laurean tekoälylinjauksia. Nöyrästi laitettiin sinne versio numero 0.1 perään. Eli todettiin, että me voidaan jotain jo arvailla tässä kohtaa, mutta me ei tiedetä kuitenkaan vielä, että mihin se nyt ihan oikeasti menee tästä eteenpäin. Ja onneksi sillä sitten, ei ihan päästä tuonne helmikuun puolelle laittaa tuota kuplaa, mutta maaliskuun ekalla viikolla saatiin oma tekoälylinjaus pihalle. Arvostan sitä, että kaikki te istutte tässä, koska Arene, ammattikorkeakoulujen rehtorineuvosto, julkistaa parhaillaan omia tekoälylinjauksia siellä. Että siellä on paljon vaikutusvaltaisemmat ihmiset puhumasta aiheesta tuolla Zoomin puolella. Mutta ehkä niihinkin pääsee käsiksi hetken päästä. Mutta joka tapauksessa toi tuli aika nopeasti. Niin kun toi volyymi ihan puhtaasti, eihän sitä kukaan osannut vuosi sitten ennakoida, että me ollaan siinä tilanteessa, että keväällä kaikki paukut menee siihen miettimiseen, että mitä tekoälyn kanssa tehdään. Se tuli yllättäen, se tuli aika isolla volyymilla. Ja moni niin kun tunnistaa ehkä tämän VUCA-tyyppiset tilanteet. Yhdysvaltain armeija on joskus 80-luvulla konseptoinut tämän VUCA-termin epävarmoista, isolla volyymilla tulevista tilanteissa, johon ei löydy kauhean helppoja ratkaisuja, jotka on monimutkaisia ratkaista. Ja mun mielestä sopii aika kivasti niin kuin konseptina myös tähän tilanteeseen, jotka jos tätä konseptia tunnette, niin noille löytyy myös positiiviset termit näille kaikille sitten, että miten näitä pitäisi ratkoa, että volatiilisuus pitäisi sitten visiolla johtaa sitä, että jos että on yhteinen visio, että sitä voi kaikkiin tilanteisiin soveltaa. Ja uncertainty pitäisi olla sitten understanding tuolla toisella puolella, että todeta vaan, että emme ymmärrä tilannetta, joten ainoa tapa on kuunnella ja katsoa, että mitä ruohonjuuritasolla tapahtuu. Ja mitä ajattelen tässä, että miksi nyt nostin tämän tähän niin kuin teoriaviisasteluna tähän mukaan, on se, että me niin kuin tunnustetaan se, että me ollaan sellaisessa tilanteessa, että kukaan ei tiedä vielä, että minkälaisessa tilanteessa tekoälyratkaisut on puolen vuoden päästä, edes saati sitten vaikka vuoden tai kahden päästä. Ja korkeakouluina teillä on yliopistoedustajia, joilla on vielä vaikeampi tehtävä, että teillä on opiskelijat, jotka valmistuu 5-6 vuoden päästä. Meillä on ammattikorkeakoulussa ollaan sillä lailla kivassa tilanteessa, että ne on kuitenkin 3,5 vuotta vaan tässä. Mutta että minkälaista osaamista ne ihmiset tarvitsevat 3,5 vuoden päästä esimerkiksi valmistuessaan, jotka aloittaa nyt syksyllä. Niin meillä tarvitsisi olla jonkunnäköisiä arvauksia siitä. Ja se on hirveän vaikea tilanne. Terveisiä Teamsiin sinne, tai Zoomiin siellä kaikille, jotka olette kuulolla. Mutta ehkä se niin kuin, mä ajattelin siis näytän tuosta hetken päästä, että minkälaisia ratkaisuja me tehtiin, miten me niihin päädyttiin. Näette, saatte pistää lyhyesti meidän tekoälylinjauksetkin tuohon nähtäville. Mutta ehkä siihen, että niin kuin tietyllä tavalla ne lähtökohdat, mistä niitä lähdetään niitä tekoälylinjauksia tekemään, että se ymmärrys siitä, että me ei pystytä todennäköisesti vielä vuoteen pariin tekemään mitään sellaista kauhean pysyvää, jota me jouduttaisiin tarkistamaan muutaman kuukauden välein. Meillä ehkä se mitä tuossa keväällä näki sitten, niin kaikki reagoi tähän omalla tavallaan eri tasoilla. Meillä on opiskelijat, jotka reagoi todennäköisesti sellainen enemmän ihmetyksen kanssa ja sellainen uteliaisuuden kautta, että no mitäs tällä voi tehdä. Ja niin kuin varmaan moni meistä yksityiselämässä, että no mitäs tällä voi tehdä jotain hienoa ja suunnitella vaikka oma tenniskerhon aikataulut täältä uusiksi tai web-sivulle tekstit. Siellä on opiskelijat on lähtenyt ihmettelemään, että voiko tällä nyt vaikka tehdä helpommin tehtäviä tai voiko tällä huolottaa kieltään nopeammin tai jotain muuta. Samalta meillä yksittäiset opettajat on joutunut tietysti reagoimaan sitten, kun ne opiskelijat on tehnyt jotain, että no mitäs hittoa tässä nyt, että tämä näyttää siltä, että nyt ei enää ole kyllä ihan saman opiskelijan tekemään, no miten mä lähden tätä tarkistamaan. Ja sitten taas niin kuin tiimitasolla reaktiot siihen, että näitä lähdetään jakamaan ja purkamaan, että no miten meidän pitäisi nyt vaikka tätä yhtä opiskelijaryhmää opettavana tiiminä tehdä. Ja näin edelleen tämä menee eteenpäin siihen, että me yksittäisenä korkeakouluna tehtiin ratkaisuja ja tehtiin ne linjaukset. Me tehtiin ne 4 kuukautta sitten ja nyt tänään kuullaan siitä, että mihin meidän kansallisella tasolla ammattikorkeakoulut päätyy. Ja onko ne linjassa esimerkiksi keskenään. Sitten kansainvälisesti, niin kuin ehkä muistatte siinä tammi-helmikuussa, Ranskassa oli yliopisto, joka päätyi kieltämään, Italiassa oli yliopisto, joka päätyi kieltämään kokonaan kielimallien käytön opetuksessa ja toiminnassa. Että miten ne, niin kuin, miten tämä periytyy sillä, miten ne on linjassa keskenään, kaikkihan näiden ei pidä olla. Ja sitten toisaalta, jos unohdetaan niin kuin tämä akateeminen maailma, niin miten yhteiskunta reagoi. Että vaikka me kuinka saataisiin tämä oma homma toimii ja kaikki päättäisi yhteen ääneen, että nyt tekoälyt jää tähän ja kielimalle ei käytä kukaan, niin todennäköisesti sitten kun meidän opiskelijat työllistyy, niin siellä ne odottaa. Että jotenkin se ei riitä pelkästään se meidän akateemisen lomaskooppi tässä, miten me tehdään. Mutta joka tapauksessa meidän on pakko reagoida jollain tavalla. Että tuossa nyt otin kuvaksi vesiputoukseen ja se oli ehkä se olo siinä joskus helmikuussa, että niitä tuli ihan hirveästi niitä käytännön tilanteita.
näitä on varmaan paljon enemmän, noita koitin poimia omasta sähköpostista ja meidän tikettijärjestelmästä, niin kuin taas hakusanalla tekoäly, että mitä sinne tuli. Siellä on mun mielestä ihan arjen tämmöisiä tilanteita, jotka on niin kuin semmoisia odotettavia, että no mitä sitten vilppitapauksissa toimitaan. Riittääkö vaikka se, että epäillään sitä, että tänne tulee, koska me ei enää pystytä toistamaan sitä kielimallin vaikka tuottamaan koskaan. Sä et enää koskaan saa sitä, kun se kerran on tullut sen sana sanalta, niin todennäköisesti et koskaan sitä enää sieltä saa. Meillä oli paljon niin kuin perustavanlaatuisia kysymyksiä, niin kuin ihan vaikka liittyen niin kuin siihen tietoon, mitä kielimallit saattaa tuottaa. Onko se, että se yhdistelee, tiedetään, että se on koulutettu olemassa olevilla matskuilla, mutta osa, jos se vaikka yhdistelee tai tekee synteesiä sieltä, niin onko se uutta tietoa? Tosi paljon semmoisia niin kuin perustavanlaatuisia kysymyksiä rupesi tippuun pöydälle, että miten näihin reagoidaan. Jotenkin nämä olivat niin ehkä ne lähtökohdat sitten, että miten me lähdettiin itse reagoimaan ja miettiin sitä, että minkälaisia ratkaisuja me korkeakouluna tehdään. Ja hirveän mielenkiintoisia, siis jokainen noista harvaa noista löytyy mitään oikeaa vastausta. Me ollaan yritetty kyllä arvailla ja mielellään kuulla, mitä arvauksia te olette tehneet. Mutta meillä tosiaan tuollaista aikajanaa näytin, niin otin nyt ihan puhtaasti niin kuin linjausten näkökulmasta, mitä meillä on tapahtunut tuossa. Tammikuussa tosiaan rupesi tulemaan näitä tukipyyntöjä ja keskustelun avauksia eri tahoilta. Meillä on esimerkiksi Laurea Journal, jota meidän verkkolehti, mihin henkilöstö julkaisee, niin siellä rupesi tulemaan näitä kirjoituksia, hyviä kirjoituksia siitä pohdintaa, että mitä tekoäly vaikuttaa meidän tekemiseen. Ja meidän oma tiimi, Diesel, ollaan siis nimeltään, ei viitata fossiiliseen polttoaineeseen, vaan digitaaliseen soluun. Käytiin läpi helmikuussa tätä ja konsultoitiin meidän siis omia asiantuntijoita ja muita korkeakouluja, jotka oli jo kerennyt. Esimerkiksi Jyväskylän yliopistossa kauppakorkeakoulu taisi tehdä ekoina Suomessa niitä linjauksia, niin siellä olikin hirveän kiva, kun pohjaa oli edes jotain, josta lähtee tekemään. Ja käsiteltiin sitten, meillä on tämmöinen opetuksen ja ohjauksen kehittämisryhmä, jossa meidän koko koulutuksen johto kokoontuu 4 kertaa vuodessa, niin käsiteltiin siellä nämä linjaukset ja käytiin keskusteluja. Ehkä taas sillä samalla taustatuksella kuin teillekin, että todettiin, että aika vähän me tiedetään, mutta pakko on jotain jollain tavalla lähteä sitä linjausta tekemään. Ja maaliskuussa esiteltiin tätä sitten henkilöstölle. Meillä vararehtori pitää kahvitukset kerran kuukaudessa ja kertoo oleellisista asioista opetushenkilökunnalle. Siinä käytiin sitten läpi koko porukan kanssa tämä. Ja ehkä sillä viestillä me pistettiin sinne palauttelomakeet perään ja muut, että please antakaa palautetta, kertokaa mikä tässä meni pieleen, mitä me ei osaa tuottaa huomioon ja muuta. Ja kyllä sitä palautetta jonkun verran tullutkin. Ja nyt tosiaan toukokuussa tehtiin toukokuussa eka päivityskierros siihen ja katsottiin, että no mikä sieltä puuttuu ja mikä ei ole toiminut selkeästi ja mikä on naivin kirkasotsasta ollut siinä ensimmäisessä ajattelussa. Otin tuohon myös screenshotin. Itse asiassa tuossa noiden kakkos- ja kolmospallon välissä helmimaaliskuun taitteessa pidin niitä hiihtolomaa ja olin tuolla Kemiönsaaressa oppiukolla, kävelin merenjäällä ja meidän kehitysjohtaja, joka vastaa viestinnästä, niin soitti, että täällä on Iltalehden toimittaja linjalla ja hän on suorittanut teidän mokkeja verkossa tuolla nyt ChatGPT:n kanssa, niin haluaisin saada hänelle kommentteja. Hetken aikaa mietin, että onko tämä nyt se hetki, kun pääsin itse silloin kohuplondi kainalussa Alkon kassalle. Valitettavasti siitä tuli ihan asiallinen juttu. Ja Luntausta 2020-luvulla. Hän teki hyvää taustattavaa työtä ja haastatteli paljon ihmisiä siihen juttuun. Oli ihan sinänsä positiivinen kokemus, mutta siinä oli kiva viitata. Me ei oltu vielä niitä julkaistu, mutta oltiin käsitelty ja ne oli seuraavalla viikolla tulossa julkaisu, niin pystyi lähettämään sinne, että tämmöisiä käy. Hän oli siis tehnyt, meillä on tämmöinen turvallisuuden riskienhallinnan perusteet mokki, jota suorittaa muutama 1000 ihmistä vuodessa. Ja hän oli pärjännyt ihan hyvin, se oli kolmosen saanut sieltä ChatGPT:n avulla. Olen siis äärimmäisen kiitollinen, että se ei saanut vitosta siellä, että joku niin kuin uskottavuus säilyy, mutta kolmosen oli kuitenkin sieltä raapinut kasaan ja pystyi kuitenkin nöyränä toteen siinä, että meidän pitää ottaa tätä huomioon pedagogisessa suunnittelussa, mahdollisesti jossain tenttivalvonnoissa ja muualla, mutta että pystyi kuitenkin sanoa, että tällaisia linjauksia me ollaan tehty ja tämä edellyttää koulutusta ja kaikkea muuta, mutta että oli jotain, jota pystyi sinne sanomaan muutakin kuin ympäripyöreitä vastauksia. Mutta joka tapauksessa se, että meillä on joku, johon jollain tavalla pitää korkeakoulunakin reagoida. No, tuossa nyt on noin varsinaiset linjaukset. Näihin jokaiseen on siis pieni kappale tekstiä perässä. Ne on hirveän pienellä siellä ja voitte ottaa kuva, jos haluatte. Mutta tässä ei ole mitään semmoista mun mielestä kauhean ihmeellistä. Me tehtiin 3 tasoisia linjauksia, yleisiä ohjeistuksia siitä, että miten tekoäly pitäisi suhtautua korkeakoulun toiminnassa. Sitten opiskelijalle korostaa sitä vastuuta sitä omasta akateemisesta työskentelystä ja siitä niin kuin työkalunäkökulmasta. Ja viimeisenä opettajille pedagogisia ohjeita siihen, että miten niitä otetaan arvioinnissa ja suunnittelussa huomioon.
erityisesti ehkä tuo viimeinen osio ei tuossa neljällä bulletillaan tee kauheasti niin kuin oikeutta sille sisällölle, siinä on pitämät ohjeet ja ota tällaisia ja tällaisia asioita huomioon. Mutta niin kuin että tiedätte, että millä tasolla me tätä mietittiin, voitte sitten katsoa, mitä Arene on tänään fiksusti kertonut siellä. Oikeat vastaukset tähän tekemiseen. Mutta paljon lähdettiin siis siitä, niin kuin moni muukin, että me sallitaan tekoälyn hyödyntäminen ja todetaan, että se on työelämätaito, mutta että on pedagogisia perusteita rajoittaa sitä tietyissä kohtaa opintoja esimerkiksi tai tiettyjen substanssiaineiden kohdalla ja näin edelleen. Eli tämähän on sinänsä aika tylsä dokumentti. Se ei välttämättä niitä oikeasti niitä arjen tilanteita hirveästi ratkaise, mutta ainakin siellä on se yleinen linja, että me ei lähdetä sitä kieltämään ja toisaalta, että me ymmärretään, että joskus on vaikka mielekästä rajoittaa sitä. No, mehän sitten kerättiin sitä palautetta. Meillä oli e-lomake ja saatiin sieltä, ollaan saatu paljon vastauksia ja paljon on tullut ihan pyytämättäkin sitten puhelimitse ja sähköpostilla kommentteja, että miksei me olla ratkaistu tätä ja eikö tämä nyt ole teidän duunia. Ja pääviesti on, että on ihan hyvät linjaukset, ei siinä ole mitään. Ne oli tervetulleita ja niitä tarvittiin siinä kohtaa, mutta että ne ei toimi arjen tilanteessa sellaisena, että ne ei ratkaise sitä, kun opiskelija on sinne laittanut jonkun tekstin, joka nyt näyttää aika kauhean kovalta tuommoisen ykkösvuotisen tradenomin kirjoittamaksi. Ja ehkä se just tämä kritiikki siitä, että ne on liian yleisluontoisia ja niitä pitäisi esimerkkien kautta täydentää. Mä toki siis itse ajattelen, että se ei ole näiden linjausten pointti, niillä ei ratkaista niitä arjen tilanteita. Tämä on niin kuin strategiatyöstä kumpuava tämmöinen toimintamalli, että se antaa yleiset linjaukset, johon vedota, johon ne arjen ratkaisut sitten pohjaa, että dokumentin ei ole tarkoituskaan tehdä sitä. Mutta siitä palautteesta välittyy se akuutti huoli siitä, että jotain tarvitsisi tehdä myös niiden arjen tilanteiden kanssa. Se, mikä tuohon niin kuin oli mun mielestä äärimmäisen hyvä, niin kuin mitä me ei oltu siinä kohtaa vielä pyöritty miettiä, että no miten tämä vaikuttaa kaikkeen meidän muuhun tekemiseen. Esimerkiksi meidän lähdeviittausohjeet, jotka nyt onneksi on päivittymässä kanssa, että saadaan sinne jonkunnäköiset ohjeet tekoälyyn viittaamiseen, kun on periytynyt tuolta Apalta ja muualta, niin kuin, että miten maailmalla näitä tehdään. Vilppiprosessi. Riittääkö tosiaan esimerkiksi epäilytekoälyn käytöstä tai että Turnitinissa joku on punaisella, niin riittääkö se vaikka siihen, että voidaan aloittaa vilppiprosessi pyörimään lävitte. Miten meidän eettiset ohjeet ottaa nämä huomioon, että se niin kuin tarve, että yksittäinen dokumentti ei kerro sitä, miten tekoäly toimii koko korkeakoulun tasolla, vaan pitää pystyä sitten viemään ne eri toimintoihin, oli kyse sitten tutkimus- ja kehittämistoiminnasta tai opetuksesta tai ammattikorkeakoulun tapauksessa vaikka aluetoiminnasta yritysten kanssa. Eli nämä pitää joka tapauksessa viedä eteenpäin, se oli se hyvin niin kuin vahvasti se viesti. Noihin käytännössä tuolta, tästä on vielä nuolle paikalle, niin tämä nyt, jos se nyt sieltä jollain tavalla haluaa niin kuin tiivistää, että nämä nyt yksistään nämä on aika turha dokumentti. Hyvä dokumentti, mutta turha dokumentti sillä on yksistään. Että se korkeakoulu ei pysty peseen käsiään sillä, että me ollaan nyt linjattu jotain johdon tasolla. Se jalkauttaminen ei ole ihan niin kuin, strategiatyö on ihan hyvä analogia tähän, niin kuin tiedätte, että joku kirjoittaa strategiaa ja pistää se hienona PDF-nä nettisivulle, niin se ei jalkaudu sillä. Ihan samalla tämän tekoälyn kanssa, että me ollaan siinä kohtaa, että me voidaan antaa se selkänoja, tehdä niitä linjauksia, mutta se itsessään ei sillä vielä mihinkään ratkea. No, ehkä se oikea kysymys sitten niin kuin tästä eteenpäin, niin kuin tämän esityksenkin kannalta, että mitä sitten oikeasti pitäisi tehdä ja mitä me ollaan nyt miettimässä itse täällä. Ehkä tämä just niin se, mä oon kauhean tylsä tämän kanssa, mutta me, niin kuin, ei tähän ihan oikeasti, kun ei ole olemassa hopealuoteja ja tekoälyn käyttöön. Et me ollaan nyt kielimallien kanssa mietitään, että mitä me tehdään ChatGPT:llä. Mutta esimerkiksi viime viikolla me mietittiin tiimissä, joku oli kaivannut Tome-nimisen sovelluksen, jolla pystyi tekemään presiksiä. Ja kovasti mietin siinä, että olisiko tämäkin presis pitänyt sitten tehdä promptin pohjalta. Ja sillain, että tarkoitus on pitää esitys akateemisille ihmisille ja puhua korkeakoulujen lähestymistavoista tekoälyn käyttöön. Olin tyylissä, käytin sitten Dalleja vaan näiden diojen kuvittamiseen. Mutta siellä olisi ollut sovellus vaikka siihenkin. Ja meillä niin kuin ehkä se justiin se, niin kuin se skouppi, että mihin kaikkialle se tulee meneen, että mitä kaikkea se, mihin se tulee vaikuttaa. Olette varmaan kaikki nähneet näitä videoihin liittyvät tai virtuaaliympäristöjä rakentavat tekoälyt. Meillä on varmaan paljon sellaista potentiaalia tulossa, josta ei tälläkään hetkellä ole yhtään mitään käsitystä, että kuinka laajasti ne tulee meille vaikuttaa tähän näin. Mutta joka tapauksessa meidän tarvii jotain tehdä. Me ollaan tietysti tämmöistä VUCA-maailmaa tässä mietitään, niin meidän tarvitsee tehdä kuitenkin jotain. Me lähdetään siitä, että meillä on kuitenkin jonkunnäköinen visio, miten sitä tekoälyä lähdetään hyödyntämään. Ja siitä ne yleiset linjaukset mun mielestä korkeakoulussa on hirveän tärkeä dokumentti. Että joku joutuu käymään johdossakin sen ajattelutyön lävitse, että mikä se meidän linjaus tähän on ymmärtää ne implikaatiot.
kaikista helpointa olisi varmaan sanoa tietyllä tavalla, että no ei käytetä, ja sitten koittaa kaikin tavoin estää sitä seuraavat 5-6 vuotta. Mutta sitten jos todetaan, että niitä halutaan käyttää, niin sitten ymmärretään ne implikaatiot, että siitä tulee kauhean sotkuisia tilanteita. Ihmiset rikkoo sääntöjä, kun niitä haetaan. Nyt moni varmaan näki, oli Hesarissa viime viikolla ihmeteltiin tuota pikkusen idemmästä tuosta erästä korkeakoulusta sitä, kuinka vilppitapausten määrä oli räjähtänyt käsiin tällä koronan jälkeen. Ei pelkästään varmasti tekoälyn pohjalta, vaan kaikesta muustakin. Et jotenkin ajattelisin toki, että tämä on osa niin kuin korkeakoulujen kasvatustehtävää. Meillä on iso osa opiskelijoista on kuitenkin aika nuoria vielä tässä kohtaa, ja aivot kehittyy sinne 28 asti tai jotain muuta. Et miten ne niin kuin, miten heille, me kuitenkin kasvatetaan heitä osaksi akateemista yhteisöä ja yhteiskuntaa laajemmin, niin pakkohan se niin kuin niiden sotkusten keissien kautta on tulla. Että ensisijainen meilläkin vilppiprosessi lähtee siitä, niin kuin kasvatuskeskustelu nyt kuulostaa kauhean ensimmäiseltä tai toiselta asteelta, mutta käytännössä että meidän vilppiprosessi lähtee siitä, että ymmärräksä mitä sä teit. Et se ei ollut ok nyt käyttää tässä kielimallia, vaan lähtee siitä, että osana tätä niin kuin akateemista kasvua sun pitää nämä perusasiat pystyä tekemään itse ensin, ennen kuin sä rupeat käyttää helppoja työkaluja. Mulla oli aikaisemmalla dialla oli tuolla viittaus SPSS:n käyttöön. Omassa tiimissäni on yksi tilastomatiikkaa opettava lehtori. Ja hän piti kauhean hyvän puheenvuoron tuossa muutama viikko sitten siitä, että en tiedä, oletko kokeillut, mutta esimerkiksi ChatGPT osaa tulkita kauhean kivasti SPSS:n vaikka ristiintaulukointidata-asia. Ne voi syöttää sinne suoraan ja pyytää sitä tekemään nostot sieltä. Ja tuottamaan tekstiä valmiiksi periaatteessa. Niin kuin sanotaan ihan perustutkimuksessa sinne, niin kun, kun käsitellään sieltä dataa, niin se pystyy tekemään sinne se peruskäsittely, jossa kerrotaan merkitsevät ja tälleen näin. Onko se ok? Ja kauhean hyviä semmoisia niin keskustelun avauksia, että kun SPSS itsessään on jo yksi abstraktion taso. Jos käytät SPSS, niin kyllähän sun pitäisi ymmärtää, niin kuin, mitä se tekee siellä taustalla matemaattisesti. Ja ennen kuin menet SPSS, sun pitäisi ymmärtää, mitä Excelissä tapahtuu summafunktiossa ja kaikessa muussa. Me ollaan taas yksi abstraktion taso edempänä siinä. Että työkaluna se on varmaan jollekin tutkijalle ihan hyvä, mutta sitten kun meillä joku tekee tutkimus- ja kehittämismenetelmiä toisena tai kolmantena opiskeluvuonna lukion jälkeen, niin ei missään tapauksessa ole ok. Kyllä sen pitää ensimmäisen kerran pystyä ne Excelit siellä käsin käymään lävitse ennen kuin se hyppää helppoihin ratkaisuihin. Mutta justiin sekin, että niinku, et sä pystyy antamaan tuommoisesta vastausta, että saatko käyttää ChatGPT:tä SPSS-tuloksen tulkintaan. Vähän hölmö tilanne, että jossain tietenkin joku tutkija saa käyttää. Kuka sitä menee sanomaan, että sä saa käyttää. Mutta jos sä oot siellä vaikka kandivaiheen opiskelija, niin et sä nyt siinä kohtaa sitä saa käyttää. Että vastaukset on hirveän kontekstisidonnaisia. Et vaikka jos meidän tekoälylinjauksessa lukisi tällä näin, niin ei siinä ole mitään järkeä, kun se pätee joka tapauksessa jossain kohtaa ja jossain tapauksessa ei. Mutta joka tapauksessa tarvii sen. Anekdootista takaisin tänne tian tasolle. Me tarvitaan ne yhteiset linjaukset, johon nojata. Meidän linjaukset todetaan siellä, että meillä on perusteita rajoittaa pedagogisesti joskus niitä. Ja se on kauhean turhauttavaa muuta kuin yksittäisen lehtorin vaikka näkökulmasta. Et meillä on nyt se arjen tilanne, ja sitten ei sano, että pitääkö mun tehdä sitä tässä vai ei. Ja noihin ehkä siihen palautteeseen vielä palatakseni, niin siellä on kauhean, niin kuin, ne koettiin kauhean syyllistäväksi hetkittäin myös, kun siellä lukee, että sun pitää lehtorina pystyä perustelemaan se, että voiko sitä käyttää vai ei. Että lehtorina sinun tehtäväsi on tehdä näitä ratkaisuja. Se koettiin kauhean syyllistävänä ja kaadetaan se alaspäin, se vastuu. Et eikö se nyt korkeakoulun vastuulla kertoa, että mikä meillä näissä on. Ja miten me näitä tehdään. Ja onhan se on tietyllä tavalla onhan se. Meidän pitää löytää niinku niitä, varmaan niitä esimerkkejä tässä alkuun, että sä voit nojata niihin enemmän. Mutta me palataan kuitenkin tuohon osaamisen kehittämiseen, että pakkohan se on ottaa jollain aikataululla haltuun. Ihan niin kuin koronan kanssa, niin se on hirveän epäreilua. Että yhtäkkiä niin kuin muutamassa viikossa pitää olla kaikkien Zoom-eksperttejä tai muuta. Ja nyt me ollaan vuosi menty siitä, että me ollaan kaikkien tarvitse olla tekoälyeksperttejä. Mutta raadollinen totuus niin kuin tällainen, niin kuin omasta näkökulmasta on se, että pakkohan ne odottaa haltuun. Jokaisen lehtorin, jokaisen tutkijan jollain aikataululla. Sitä ei toki tarvitse tehdä yksin. Tai toivon, siis syvästi toivon, että sitä ei tarvitse tehdä yksin. Että siihen löytyy niitä kanssakulkijoita ja kanssapohtijoita. Et toivottavasti esimerkiksi me tällainen tukipalveluna pystytään jeesaan siinä, että järjestetään ne tilaisuuksia, joissa mietitään vaikka kaikki tradenomeja kouluttavat tahot yhdessä, että miten näitä ratkotaan. Ja vaikka piirretään, meillä esimerkiksi käytiin lävitse, nyt tradenomit oli ihan oikea esimerkki, me käytiin viime viikolla meidän tradenomikoulutuksen johdon kanssa lävitse sitä, että syksyllä aloitetaan sillä, että me piirretään jana, aikajana koko kaari meidän opinnoista ja käydään lävitse siinä, että miten tekoäly esitellään osana sitä.
Että se lähtee varmasti siitä, että se on hyvin rajattua se käyttö alkuun tai sitä ei saa käyttää ollenkaan. Mutta sitten kun me mennään eteenpäin, niin pakkohan se on sinne lähemmästä kolmatta puoletta vuotta niin esitellä jollain tavalla työkaluna. Missä projekteissa se tulee, millä opintojaksoilla se tulee. Että jos me jätetään se sinne yksittäisen lehtorin tasolle, yksittäisten opintojaksojen tasolle ne ratkaisut, niin nehän on hätää kärsimässä. Ja opiskelijan kannalta se on kauhean epäreilua. Että joku on yhtäkkiä päättänyt, että tällä opintojaksolla sitä ei käytetä, mutta opetuksessa niin oikeastaan opetan tälle. Niin huonossa tapauksessa joku opiskelija jää siihen limpoon, että hänen opintojaksollaan ei tule koskaan, sitä ei jollekin, sitä käytetään alusta saakka. Niin taas meidän pakko, että millä tasolla ratkaisuja tehdään, niin meillä nyt harjoitellaan sitä, että miten me tehdään vaikka koko tutkintotason ratkaisuja siitä, että milloin tekoälyä opetetaan tradenomeen. Mutta tähän vaatii, tuossa tulee toi varmaan kaikki korkeakoulujohtojen lempikohta vaatii aikaa ja yhteistyötä. Eli me voidaan tietysti tehdä ne yksikin ratkaisut, mutta niistä ei tule kauhean hyviä, jos ne tehdään yksin. Eli niiden linjausten jälkeen tarvitsisi pystyä tarkastelemaan toki henkilökohtaisella tasolla, mitä se tarkoittaa minulle, minun didaktisille tai pedagogisille valinnoilleni. Ja toisaalta sitten, että mitä se tarkoittaa koko sille tutkinnolle, jonka osana olen. Eli tämä vaatii sitä yhteistyötä ihan hirveät määrät, että ne saadaan sieltä pureskeltua. Ja epäreilu puoli on se, että todennäköisesti jos me tehdään se syksynä, me joudutaan tekemään sitä vuoden päästä uudestaan, kun työkalut on kehittynyt ja maailma on mennyt eteenpäin. Ja tämä on kavala epäreilu tilanne sillain monella tavalla meidän tekemisessä. Ja ylipäätään tämä, että se vaatii iteratiivisen otteen. Ja ehkä sitten, jos mietitään sitä VUCA-mallia taas, niin yksi niistä VUCAan, siellä oli se C:n kohdalla se kompleksi, niin se toisella puolella on communication. Eli sitä viestintää siitä. Koko ajan siitä, että missä mennään, että hei, tänään olemme tässä tilanteessa, ja siis tosi moni korkeakouluhan niin kuin sisäisesti kunnostautui tässä korona-aikana, että sieltä tuli paljon näitä viestejä rehtorilta tai jostain muusta johdosta tuli näitä viestejä sillä tavalla, että hei, tänään olemme tässä tilanteessa, ei tiedetä missä huomenna ollaan, mutta haluaisin kertoa, että nyt me ollaan tässä tilanteessa, ja näin me ollaan siihen reagoitu. Et sama näiden kanssa, että se viestintä siitä, että nyt me ollaan paras arvaus tehty, ja tällä mennään seuraava puoli vuotta. Että se viestinnän tärkeys tässä näin, että se ei tule sitä kokemusta, mikä meillä ehkä näkyy tuossa palautteessa, että jäädään yksin sitten niiden arjen ratkaisujen kanssa. Että jos jotain ajattelee, mitä olisi tässä tehty paremmin, niin olisi pitänyt olla vielä paljon vahvemmin tänä keväänä tukemassa niitä yksittäisiä koulutuksia. Meillä on 13 AMK-koulutusta ja 16 YAMK-koulutusta, niin siinä on aikamoinen käyminen, jos jokaiselle niistä olet kanssakulkijana, mutta sitä pitäisi tehdä. Ei se käynyt kauhean reilua, meillä on 20 hengen poppoa, niin ei se ole kauhean reilua. Että niiden pitää olla jokaisen kanssa siellä, mutta se on se tapa, millä se menee eteenpäin. No, ehkä tästä nyt siis niin kuin tästä paasauksesta, niin jos haluan jotain konkretiaa tästä niin kuin jättää eteenpäin, niin ehkä se kokonaiskuvan myös tunnistaminen, että sitten jos me tullaan takaisin sieltä, ja nyt pistätte vararehtorin tai dekaanin tai jonkun muun hatun päähänne, niin mikä se rooli siellä korkeakoulun johdon tasolla tai vaikka jonkun yksikön johdon tasolla on, niin että siellä pitäisi olla jonkunnäköinen helikopterinäkymä varmaan siitä tilanteesta, mitä siellä tapahtuu. Anteeksi. Siellä, jos mennään helikopterikuvaa pohtimaan, niin frameworkia on monta. Poimin nyt viime syksynä tuli toi Tuomiet Holmes, toisinpäin taitaa mennä nimet, niin siellä tuli toi AIED framework, joka löytyy siis, on siis pitkä tieteellinen artikkeli, jonka Annin typistän tässä tosi epäreilusti yhteen taulukkoon. Mutta tosiaan siinä käsitellään siis kolmella tasolla tekoälyratkaisuja, ihan niin kuin työkaluja, että mitä löytyy. Ja siellä oikeassa taulukossa on mukana vielä jokaisen ratkaisun maturiteettitaso, että onko siitä olemassa kaupallisia sovelluksia vai onko ne vasta demovaiheessa tai konseptiasteella ja tälleen näin. Mutta korkeakoulun näkökulmasta, että nyt me ollaan kauhean kapealla alueella vielä tällä hetkellä operoidaan. Me mietitään täällä näitä, kiitos, automatisoituja esseitä ja kaikkea muuta. Ja ehkä semmoista akateemista integriteettiä ja muuta. Me ollaan aika kapealla kohdalla tätä. Ja jos tarkastelee tuolla, että mitä mahdollisuuksia vaikka opiskelijan puolella tuolla voisi olla ohjaukseen liittyen, tukeen liittyen, tai vaikka tiedonhakuun liittyen, niin siellähän on valtava määrä potentiaalia, jota me ei vielä mietitä. Et nyt kun me ollaan siinä VUCA-maailman, me ollaan siinä, missä se ensimmäinen V, eli siellä on sitä volatiliteettia, niin se volyymi on iso, me keskitytään nyt siihen kohtaan tässä. Mutta jos olisin nyt se joku isompi hattu päässä tässä, niin haluaisin katsoa ehkä tätä tasoa. Että jos me jollain tavalla halutaan ennakoida, mitä tässä tapahtuu, niin tämän tyyppiset frameworkit tukee siinä. Että me nähdään, kun joku oikeasti asia kauemmin perehtynyt ja tutkija on pistänyt, että tässä voi olla niitä niin kuin ne potentiaalisia kehityssuuntia. Ja niiden kautta lähtee miettimään, että miten niihin voi valmistautua. Että ehkä sitä niin kuin tulevaisuusorientoitunutta johtamista täältäkin pohtimaan. Että ei jäädä muutamaan bullettiin, jotka tällä hetkellä on hirveän pinnalla meidän työssä.
Ehkä tuolta nostaisin, niin kun haluaisin mennä siihen, että on paljon tilaa nyt nimenomaan se tekstuaalisessa puolessa, ja se on tietysti hyvin luonnollista, kun akateemisella puolella ollaan. Se on se meidän tapa näyttää meidän ajattelua ja tehdä tiedettä ja tälleen näin edelleen. Mutta erityisesti niin kun ammattikorkeakoulun näkökulmasta tietysti kiinnostaa tuolla kovasti, vaikka nyt, jos tuolta opiskelijapuolta miettii exploratory learning environments, että mitä se tarkoittaa vaikka, mitä se tarkoittaa siihen, että me pystytään rakentamaan uskottavia simulaatioita tai 360 videoita tai ympäristöjä, missä sä voit toimia ja harjoitella avattarien kanssa, jotka puhuu luonnollisesti ja joilla on vaikka taustallaan dataa, josta ne pystyy reagoimaan potilastilanteisiin tai mitä ikinä. Ja meillä on paljon sellaista ei-tekstuaalista, mitä täällä on tulossa, johon ei varmaan osata vielä sillä lailla valmistautua. Tuolla opettajapuolella siellä on varmaan niin kuin nämä pinnalla, jos mietitään, ne on ihan hyvässä järjestyksessä nuo bulletit, me varmaan mietitään tällä hetkellä opettajat aika paljon sitä plagioinnin tunnistamista ja mikä on plagiointia ja siihen liittyviä työkaluja. Ja tässä on varmaan semmoinen kaupallisesti kannattava kissa-hiirileikki alkanut, että me tekoälyt ja kielimallit kehittyy ja samaan aikaan kehitetään järjestelmiä niiden tunnistamiseen. Meillä on tekoälyjärjestelmät, jotka kirjoittaa tekstiä ja tekoälyjärjestelmät, jotka koittaa saada ne kiinni siitä tekstin kirjoittamisesta, että ennustan kaupallisesti kannattavaa 10 vuotta tässä eteenpäin näille firmoille. Olen itse siis startup-yrittäjä opetusteknologian alalta aiemmin, ja jos ei olisi pieniä lapsia, niin tässä olisi ollut se paikka, mihin lähtee seuraavaa yritystä perustamaan. Mutta jos mennään noihin mielenkiintoisempiin asioihin tuolla alla, jo nytten, vaikka ChatGPT-promptien kanssa, me voidaan tehdä tosi uskottavia, mä olisin myös kieltenopettaja joskus kaukaa taustalta, niin mä olen leikkinyt sillä, että on kirjoittanut pitkiä sivunpituisia prompteja siitä, että miten toimit ja miten niin kun tutoroit opiskelijoita kielen oppimisessa, ja miten voit niin kun olla autenttinen keskustelukumppani jollain kielellä ja oikealla tasolla, ja antaa formatiivista palautetta ja kaikkea muuta siinä sivussa. Ja meillä on varmaan paljon sellaista vielä, mihin me ei olla menty, että se ehkä, jos me halutaan, tosiaan tuosta aikaisemmasta mennä siinä osaamisen kehittämisessä, kirjoitin tuohon se, että jos me halutaan reagoinnista mennä suunnitteluun, niin se vaatii sitä osaamisen kehittämistä. Niin se olisi se steppi, mitä mä toivon, että me otetaan niin kuin opetuksen puolella, tutkimuksen puolella, kirjoittamisen puolella. Että nyt kun me saadaan sitä pikkuhiljaa haltuun niitä ensimmäisiä juttuja, niin voitaisiin miettiä, no mitä tällä voi tehdä. Että me ei pelkästään reagoida siihen, kun joku muu tekee, vaan mitä me voidaan itse korkeakouluna tehdä tekoälyä hyödyntäen. Ja tämä epäreiluus tuotuu teemana. Minusta on kauhean epäreilua sanoa näin, koska meilläkin tosiaan niitä tekoälyhankkeita on ollut varmaan 10 vuotta tässä. Et ne ihmiset hän on tehnyt ja suunnitellut ja tällä tietyllä tavalla niin kuulostaa sillä, että mitä me korkeakouluna tehdään, kun sitä on ihmiset tehnyt ja tutkinut jo 10 vuosia. Mutta ehkä se nyt tulee silmille sitten semmoisella volyymilla, mikä pakottaa kaikki muutkin sitä miettimään. Ja sitten ehkä niin kuin instituutiotasolla, niin mitä me voidaan tehdä semmoista niin kuin tiettyä tehostamista. Muistan 10 vuotta sitten semmoisen australialaisen startup-yrityksen, joka oli tulossa Eurooppaan, ja se on minusta maailman tylsin firma. Ne teki, muistan siinä vastavalmistuneena, mutta kuitenkin siinä kohtaa, niin kuin, että niiden duuni oli tehdä siis tilasuunnittelua tekoälyn kautta. Se oli hirveän niin kuin tehokasta. Ne säästi 5-6% niin kuin koulun kuluista, kun oli isoja kouluja, joissa on 1000 oppilaita. Kyllähän se käy hirveästi järkeä, mutta muistan ajatellen, että se on maailman tylsin yritys. Toivottavasti en koskaan lähde tekemään tällaista. Mutta ehkä nyt siihen niin kuin herää, että no, mitä niin kuin tämmöisiä tylsiä asioita nyt kun korkeakoulun näkökulmasta katsoo ja koskaan ei ole rahaa tarpeeksi mihinkään. Niin mitä niitä tylsiä juttuja voisi tehdä, että se 5% vapautuisi sitten siihen mielekkääseen tekemiseen. Että me ruvettaisiin myös katsoa niitä niin kuin tylsiä asioita, infraan liittyviä asioita tai meidän järjestelmään liittyviä asioita. Mä oon toiminut itse siis opettajien esihenkilönä myös Laureassa, ja meillä on työaikasuunnittelua tehdään vuosittain. Meillä on TAS-ohje, työajansuunnittelun ohje, joka ohjaa sitä. Ja se on äärimmäisen matemaattista puuhaa. Se on, tykkään sinänsä Exceleistä, mutta siellä niitä viilataan. Käydään katsomaan, montako opiskelijaa ilmoittautui ja montako lopulta aloitti. Ja sitten se käytetään aina korjaamassa sinne kaavaan, että montako niitä tuli. Ja muuttamassa sieltä 2 tuntia pois joltain opettajalta työaikaa tai lisäämässä 3 tuntia. Ja ensimmäisiä, jos tekoäly saa jotain ottaa täältä näin, eikä tarvitse varmaan tekoälykään olla, niin ne voisi ottaa meillä tämän resurssoinnin tsekkauksen pois käsistä. Mutta ehkä se just niin, että me löydetään myös niitä niin kuin paikkoja, missä sitä voi tehdä. Ja sitten jos mennään niistä tylsistä asioista merkityksellisempiin asioihin. Nyt kun mietitään koronaa ja niin kuin pahoinvointia, mitä se on aiheuttanut erityisesti nuorille opiskelijoille, joita meillä on, niin sen tukeminen. Et meillä on valtavasti dataa siitä, että nyt kun meillä ihmiset on pyörinyt verkkoympäristössä, meillä on hirveästi dataa, että me löydetään sieltä niitä
riskiopiskelijoita, joita me ei kohdata enää kampuksella. Et helppohan se on, jos sulla istuu 20 opiskelijaa luokassa, niin kyllä sä nyt suunnilleen näet, tällä vanhana opettajana saa sanoa, mutta kyllä sä nyt suunnilleen näet, miten niillä menee, jos sä näet niitä useamman kerran. Mutta sitten kun ne on siellä Zoomin sen mustan ruudun takana, niin joku niistä tyytyväisenä täyttää tiskikonetta ja joku siellä on niin kuin oikeasti masentuneena sängyn pohjalla eikä jaksa kameraa saada tai enää. Et miten me niin kuin voidaan hyödyntää esimerkiksi tekoälyä sillä puolella, että miten niin kuin sitä merkityksellistä puolta korkeakoulun näkökulmasta tulee. Niin ehkä tämä niin kuin helikopterinäkymän pohtiminen siihen rinnalle, nyt kun me reagoidaan niihin ChatGPT:hen tai johonkin muuhun arjen semmoiseen akuuttiin asiaan, että miten me zoomataan myös se, ja miten meillä on sitä osaamista korkeakoulun tasolla, että me voidaan miettiä, mitä muuta täällä tapahtuu. Mutta näihin ajatuksiin ehkä jätän tämän oman puheenvuoron. Kiitoksia.